Niin, just sanoin Jennille, että on 2 vaihtoehtoa. Että tässä näkee kaikki, kun katsotaan, niin tehdään 0 euroa rahaa. Kuinka sitten tehdään miljoonayhtiö vuodessa? Tai sitten siinä on joutsenikkunat nousu ja tuho. Se on toinen vaihtoehto. Siis saa ulosottomia selvitä, mitä tapahtuu. Ainakin löytyy dokumentit. Niin mennään pojat, hei. Onko Joelle myynyt koskaan mitään? En ole oikein. No niin, ei muuta kuin hymyilee vaan niin pirusti. Se auttaa aina. Positiivinen asia. Ja jos asiakas ei hymyile, niin pistetään se hymyile. Joo. Se on heti meidän puolella sinun asioissa hymyile. Joku hyvä vitsi tai joku semmoinen pieni kertoo siihen. Okei, ei sitä pojat, ei sitä.